Ekkerolainen on tehnyt yhteistyötä Digian kanssa jo vuodesta 2017 alkaen, eli yhteensä 6 vuotta. Digian rakentama ratkaisukokonaisuus pitää sisällään tietenkin tämän itse verkkovaraamisen, eli meidän kaikki nämä matkatuotteet ja kolmansien osapuolien palvelut, lähinnä hotellivaraamiset esimerkiksi, meidän applikaatiot sekä iOS- että Android-ympäristöihin, mutta myös tietenkin sitten tämä ylläpito on Digian käsissä tällä hetkellä. HSL ja Digia on tehneet pienimuotoista yhteistyötä jo aiemmin, mutta tämän sovelluksen osalta se tekeminen keskitettiin Digialle 2019. HSL:llä oli aiemmin tällainen yksinkertaisempi mobiililippusovellus, mutta sitten muuttuneiden asiakastarpeiden myötä alettiin kehittää tätä nykyistä sovellusta. Ja täällä nykyisessä on huomattavasti monipuolisemmin palveluita, esimerkiksi reittiopas, personoidut häiriötiedotteet ja uutisvirta, jotka sitten tarjoaa asiakkaille paljon paremmat palvelut kuin pelkästään se lipun ostaminen. Digitaalinen asiakaskokemus näkyy HSL:n asiakkaiden arjessa sekä pienissä asioissa että isommissa asioissa. On ajantasaiset tiedot siitä, että milloin liikennevälineet kulkee ja ehdinkö mä nyt siihen mun suunnittelemaan bussiin, tai ettei tarvi sitten bussiin juostessa alkaa etsiä lippuautomaattia, vaan lipun saa ostettua näppärästi puhelimella, mutta sen lisäksi myös suuremmissa kuvioissa, eli käyttäjien, ketkä on antanut luvan, niin anonymisoitua liikkumistietoa voidaan käyttää ihan linjojen suunnittelussa ja liikenteen kehittämisessä ylipäänsä. Mun mielestä merkityksellisin hyöty on varmasti erilaisten kokeilujen mahdollistaminen, eli digitaalisten palvelujen avulla me voidaan tehdä erilaisia kokeiluja ja katsoa, että miten asiakkaat niihin reagoivat. Digitaalisella asiakaskokemuksella sujuvoitetaan ennen kaikkea asiakkaan matkaa meillä Ekkerolainilla. Ensisijaisesti se tietenkin näkyy siinä varausprosessissa, mutta myös sitten esimerkiksi lähtöselvityksessä. Sovelluksen yllättävin hyöty meille on ollut se, että olemme saaneet integroitua myös tämän hytti-avaimen tähän applikaatioon. Eli jos asiakkaalla on hytti varattuna, hän voi mennä suoraan hytillensä ja avata sen oven sen puhelimen avulla. Kun näiltä verkossa varauksen tehneiltä asiakkailta kysytään, kuinka helppoa heidän mielestään se varaaminen oli, niin peräti 96% toteaa, että varaaminen oli helppoa tehdä sen verkkosovelluksen kautta. Ja mun mielestä nämä on aika kovia lukuja. Minkään muun kanavan kautta näin ison varausmäärän käsitteleminen ja toisaalta myös se, että se varauspolku olisi lähes kaikille, niin kuin tuossa todettiin, 96% varaajista helppo ja sujuva, tämä ei olisi mitenkään mahdollista. Eli tämä volyymi on kyllä se ehdoton hyöty, mikä meille on tästä tullut. Totta kai tällainen digitaalisuus mahdollistaa ihan eri lailla esimerkiksi asiakaskokemuksen kehittämisen. Voidaan tehdä päätöksiä perustuen tietoihin, mitä saadaan sieltä sovelluksesta käyttäjistä ja niiden käyttäytymisestä. Ei tarvitse luottaa sitten mututuntuiluun. Voidaan systemaattisesti kehittää sitä asiakaskokemusta eteenpäin.